Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Tervetuloa jälleen Radio Dayn aalloille kuuntelemaan X-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni on Lauri Johansson. Ja minä olen Ali Niemelä. Meillä on täällä vieraana legendaarinen urheilutoimittaja Tapio. Onko Tapsa vai? Voiko sanoa Tapsa? Totta kai voi sanoa Tapsa. Tapio Tapsa Suominen. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos molemmille. Miten me oikein törmättiin ikään, kun mä en laitoinko mä sulle johonkin Messengeriin viestin, että voisitko tulla ohjelmaan? Sä laitoit alun perin mulle kyselyn, ja silloin mulla oli vähän huonompi happi mielen murheiden takia. Joo. Ja sittenhän se jatkui niin, että mä käännyin puolestani sun puoleen, kun tarvitsin vähän asiantuntija-apua yhdessä hankkeessa, joka on tuossa käynnissä. Mä en tohdi sitä vielä sanoa, mutta late auttoi, ja silloin sovittiin, että otetaan uusi yritys, ja tässä mä nyt oon. Joo, hieno homma. Mehän ollaan Suomisen kanssa molemmat mielenterveyskuntoutujia. Se ei kai ole mikään salaisuus. Se ei todellakaan ole salaisuus. No, näistä keskusteluista pitää voida puhua, kun on paljon ihmisiä, jotka kärsii, kun ei kehtaa puhua niistä. Samalla tavalla, jos jalka menee poikki, niin lähdetään sairaalaan laittamaan se kuntoon. Jos mieli murtuu, siihen tarvitsee apua. Joo. Tuohon liittyen muuten, ennen kuin mennään ihan syvemmälle asiaan, niin mielenmurheet siinä suhteessa on tietyllä tavalla haastavia. Se on just noin kuin sä sanoit, kun jalka murtuu, sä meet lääkäriin, lääkäri toteaa, jalka murtunut, laitetaan kipsi. Jos mieli murtuu, sä meet lääkäriin, lääkäri sanoo, että jaha, ruvetaan selvittää, että mistä tässä oikein on kysymys. Niin, se on vaikea. Ennen kuin päästään siihen vaiheeseen, että voidaan ruveta hoitamaan ja parantamaan. Ja se on aika mielenkiintoinen juttu, mutta se mitä sanoit, Lata, niin kyllä siis niin kuin mitä enemmän yleensäkin asioista puhutaan, on se asia mikä tahansa, niin se on silloin niin kuin merkitystä, se on tärkeää. Ja mielenterveyden asiat on niin kuin yksi tekijä siinä. Alle 40, voitteko te kuvitella, alle 40 miesten keskeisin kuolemaan johtava syy on mielenmurheiden takia tehty itsemurha. Joo. Oho. Se on aika raju. Monta? Se on niin kuin suurin. Mielenmurheet on suurin. Ja tämä teema, missä me varmaan kohta jutellaan, niin voi olla, että sitäkin kautta myös sitten tuohon mielenterveyspuolelle ainakin parhaimmillaan voisi löytyä niin kuin jeesiä. Tuomas Enbuskekin oli tässä meillä vieraana keväällä, ja hän on kirjoittanut sellaista kirjaa kuin Hullun paperit. Hän oli semmoinen podcasti, oli, ja mä olin siinä vieraana. Ja samoin, joo. Hän pyysi mua sitten, tai pyysi Lauermalta kommenttia, vähän niin kuin mun asioista näin, ja Lauerma sitten pyysi multa, kun mä nyt oon julkisesti ollut esillä näiden mun pääntautieni kanssa, niin Lauerma kysyi multa, että voiko hänen maasta, niin se on lyhyen laitto sinne, että psykiatrin haastavin homma on just löytää se, ensinnäkin tehdä se oikea diagnoosi ja sitten sopiva lääkitys. Siinä kysytään sitä ammattitaitoa, kun ei Tapsan lääkkeet latellekään eikä toisin. Niin, se on juuri näin, ja se onkin melkoista titraamista, kun sitä ruvetaan hakemaan. Et mun täytyy sanoa, että onneksi, tämä kuulostaa hassulta, mutta mä voin sanoa suoraan, että mun onni oli se 98 syksyllä, että mä jouduin Neuvonniemen mielisairaalaan. Se on mainettaa parempi paikka. Siellä tehtiin oikea diagnoosi, mä sain oikeat lääkkeet, ja sitten vaihtelevaa menestyksessä ennenkin on pärjännyt. Ja näin, mutta sitten aina kun on yrittänyt omin päin jotain muu lääkemuutoksia, niin huonosti on käynyt. Joo. Nyt olen sitoutunut. Voidaan sanoa, että Jumala on luonut lääkkeet ja lääkkeet. Joo, ja eikä nämä rokotehöpötyksetkin, mitä tässä oli, että on englanninkielistä tietoa asioista, että ihmiset kuolee niihin. Varmasti rokotteiden hyödyt on massiivisesti suuremmat kuin haitat. Joo, matikka.
lyhyt matikkakin. No näkee. Kuule, Tapsa. No, kerro. Mitäs nyt, kun mä muistan silloin, kun mä otin sun yhteyttä, niin sulla oli ensin joku sen tyylinen vastaus, että kun tämmönen ohjelma, että et sä oikein niin usko miehiä. Mutta mitäs tää nyt onkaan tää sun vakaumus? Onks yhtään sydän pehmeä? No niin. Heti tiukka kysymys. En mä usko, että se on kiinni niin kuin sydämen pehmeydestä tai kovuudesta. Siihen on varmaan, niin kuin, jos mä yritän sitä jollakin tavalla avata, niin on niin kuin useampi syy totta kai. Niin kuin, nyt elämässä lähes kaikkeen on. Yksi semmoinen juurisyy on se, että mä satuin syntymään ja varttumaan sellaiseen perheeseen, sellaiseen kotiin, jossa niin kuin usko ei ollut läsnä. Mua esimerkiksi ei ole kastettu. Ja ei ole myöhäistä vieläkään. Ei olekaan varmasti. Ja sieltä se tavallaan varmaan niinku se niinku juonta ei, mut ei ollut myöskään sellaista kotona, että olisi jollakin tavalla niinku vierastettu tai puhuttu niinku pahaa ihmisistä, jotka uskoo. Ei, se vaan oli se mun kotimiljön juttu ja sitten toinen asia on se, että mä muistan taas puolestaan Late, kun sä mulle jossakin kohtaa sanoit, ja oot sen muutenkin sanonut julkisuudessa, että sä et tullut uskoon, vaan usko tuli sinuun. Joo. No mä en ole kokenut sellaista. No. Okei, en mä varmaan etsinytkään erityisemmin, mutta että siis niinku semmonen niinku juttu puuttuu. Mä oon sillain niinku liberaali mieleltäni, omasta mielestäni monella tavoin, niin kuin se, että jos joku uskoo, niin hieno juttu. Sehän on jokaisen niin kuin henkilökohtainen asia. Saa se näkyä ja kuuluakin. Saa. Niin, totta kai se saa. Sitä uskoa varmasti voi niin kuin julistaa. Ja mä luulen, että aika niin kuin hurjan monessa tilanteessa voisin ajatella, on niinku semmoinenkin niinku sivujuone sitten, mitä esimerkiksi, jos mä oon oikeasti oikein ymmärtänyt Late, että se oli niinku sun elämässä käänteen tekevä juttu, että sen jälkeen niinku hommat alkoi pikkuhiljaa niinku palata, asettua kohilleen, ja jos niin käy, niin sehän on niinku makea homma. Joo, me kutsutaan uskovien piirissä niitä siunauksiksi. Niin, niin. Jatkuvasti on tullut ja on elämä siis muuttu täysin. Siis mähän olin viheliäinen ammattirikollinen, murhamies, huumekauppias. Kaikki tämä jäi pois, että se kontrasti on suuri siihen entiseen. Mutta samalla lailla se on, kun puhutaan, että joku pelastui, että esimerkiksi minä, että pelastui niin syvältä. Mutta ei kukaan pelastu sen syvemmältä kuin minä tai Ali tai mun vaimo tai kukaan muukaan. Kaikki, ketkä pelastuu helvetiltä. Ei sen syvemmältä eikä matalemmalta. Oletko koskaan yrittänyt rukoilla ja pyytää Jumalalta apua? Muistuuko mieleen? No, ei kyllä muistu. Mä, niin kuin tuoreena esimerkki on se, että ja toivottavasti kukaan ei nyt loukkaannut, mutta kun mun mielenmurheet alkoi 2013 kesällä. Mä olin 4 kertaa osastohoidossa. Saanut sähköä ja kaikkea muuta. Niin ei ole kyllä tullut sellaista tilannetta. Liian vähän sähköä. Voi olla, että en mä niinku kavahda sellaista ajatusta, että niin voisi käydä. Eihän se niin mene. Ja mitä tulee niinku se osastohoito jaksoihin, niin kun mun sairaus kaksisuuntainen on sellainen, että se on niinku hito jyrkkä, niin silloin kun sä menet sinne ihan pohjalle, niin se, että sä pääset niinku aamulla sängystä ylös, niin se on niinku taistelun takana. Ei silloin edes noja asiat tuu mieleen, mihin sä viittasit. Ja sit kun se mieli mulla se käy niin, että sitten siinä aika nopeasti nousee. Niin sitten tulee taas niinku muuten semmoinen vähän niinku voittajafiilis, että okei, mä selätin sen taas. Nyt menee manian puolelle vähän. Niin, menee manian puolelle ja matka jatkuu, mutta nopeet on käännökset. On aika nopeat käännökset. Tuosta vielä tuosta niinku perheen
tavallaan roolista, niin sitä voisi jatkaa sillä, että mulla on siis aikuinen tytär. Joo. Ja siis jo 26-vuotias. Ja häntäkään ei kastettu, mutta, ja hän sitä joskus kysyi, niin kuin varhaisteininä, niin mä silloin sanoin, että tiedätkö, että se on sellainen juttu, että se on sun päätettävä asia sitten, kun sä oot aikuinen ihminen, ja sä voit itse niin kuin määritellä sen, että miten sä haluat tässä näissä uskon asioissa edetä. Toihan on ihan raamatun mukaista. Eihän meillä ainakaan vapaissa suunnissa kehotetakaan lapsia kastaa. Ei tietenkään, että vaan sehän niin puhuta, on aikuiskaste. Niin puhutaan niin sanotusta uskovien kasteesta. Eli ensin, niin kuin Markuksen evankeliumissa Jeesus sanoi, että se, joka uskoo ja kastetaan pelastua. Niin tässä, että ensin pitää tulla uskoon, sitten kastetaan ja sitten pelastutaan. Mm, okay. Pitää ymmärtää, mitä tekee. Niin, että pikkulapsia, kun valellaan vedellä, eihän ne tajua mitään. Joo, okei. Okay. Tämä oli mulle uusi juttu. Se on itse asiassa hyvin mielenkiintoinen ajatus, että se toimii. Mutta se on kokemuksena valtava myös. Varmasti näin. Siinä mennään tavallaan niin kuin Punaisen meren läpi ja sinne vihollista, ja se on symboliikka Vanhasta testamentista. Ja se on mulle ainakin oli, ja varmaan Latelle, niin kyllä se oli semmoinen tuntu, että räjähti. Mm. Että tapahtui Jumalan maailmassa jotain, ja mä menisin uudestaan, mutta se on kertaluontoinen tapahtuma, sitä ei uusita. Mutta ehtoollinenhan semmoinen, että sitä voi viettää koko ajan, se on niin sakramenteista. Niin. Mutta nämä on valtavia juttuja. Toi on kyllä mielenkiintoista kuulla, että siis ihan niin kuin vilpittömästi kiehtoo just se, tavallaan se kokemus esimerkiksi, että se aikuiskaste tulee ja minkälaiset niin kuin tuntemukset siinä ihmisellä on. Ja se, mitä sä äsken sanoit, niin kyllä se niin kuin aika vaikuttavalta kuulostaa. Kastetaan niin kuin Jeesuksen Kristuksen nimeen, niin että vanha ihminen haudataan. Baptist, eli kokonaan veden. Niin se on kuin kreikan kielellä, kun Uudessa testamentissa, niin pitäisi olla niin kuin virtaavan veden upotuskaste. Okay. Ja sitten kun sä nouset sieltä kasteen haudasta, niin saat uusi luomus Kristuksessa. Okay. Suomessahan on myös semmoinen tapa, luterilaisen kirkon papit käyvät salaa Israelissa Jordanissa kasteella. He eivät voi virkansa puolesta tehdä sitä Suomessa eikä puhu, mutta ne haluaa seuraa Jeesusta niin kuin salaa. Mutta jos sä täällä alat puhumaan näistä, niin siinä alkaa palli heilumaan. Virka voi mennä alta, että sä alat niin kuin alkaa kiinnostaa vapaudesta. Eikä se ole mikään vapaudesuunti juttu, se on raamatun juttu. Mutta nämä on tämmöisiä vähän erikoisia juttuja, mihin mä oon törmännyt itsekin. Mutta jännä homma, mä koen itse, että tämä ohjelma ja tämä aika, sut kutsutaan tänne, niin varmaan nyt on se aika, että Jumala haluaa puhutella sua ja ihan oikein, huomaat sä? Hei, tämä on nyt, sulla on jäänyt siellä, nyt sitä ovea avataan. Ihan julkisesti, se on nyt heti, sä oot niin julkisuuden henkilö, että Jumala puhuttelee sua julkisesti. Ali, tapsat oli meidän juttu, sille ei Jumala. No niin, mutta herrahan käyttää tämän paikan hyväksi. Niin, just sanoa, että se voi olla niin, että joku on sitten niin kuin se, jonka kautta se tarina ja kyllä, viesti välittyy. No eihän me muuta tehtäisikään Laten kanssa. Onko Suomi Jeesuksen? Mä oon monelle mun konnakaverille entisille ja nykyisillekin sanonut, että se, että sä puhut mun kanssa nyt, niin tarkoittaa sitä, että Jumala kutsuu sua. Koska vaikka me puhuttaisiin ihan arkipäiväisistä asioista, mutta mä oon uudesti syntynyt kristitty, mä edustan Herraa maan päällä. Mä oon hänen hommissaan. Mähän siis on nykyiseltä evankelista ammatilta, niin vaikka ei mulla siihen mitään koulutusta ole, mutta mulla on siihen vahva herrata saatu kutsu. Niin, se varmaan aika monella muullakin elämän alueella menee. Niin. Vaikka me tässä, niin kuin tässä Suomen maassahan erilaisten titteleiden arvostus on aika korkealla ja vaatimustaso, että se pitäisi olla muodollisesti pätevä voidakseen vaikka puhua uskon asioista. Tämä ohjelma Radio Days on ihan hyvä esimerkki siitä, että eihän se nyt välttämättä niin tarvii olla. No meillä ei ole kyllä mitään koulutusta alinkaan näin on. Jumalan kutsu. Tietenkin Herra kouluttaa omansa ja hän antaa sen innon ja paloja. Niin kuin toimittajatyö, sä oot käynyt Ylen kaikki koulut ja ulkomaillakin. Sullahan on oikein hyvätkin tittelit, eikö ollut? No, sä oot Amerikassa käynyt. No joo, siis, mutta mä oon käynyt siellä silloin koulupoikana vaihto-oppilasvuotena. Musta piti tulla liikunnanopettaja, eli mä olin niin kuin, ajattelin olla niin kuin tämmöisen liikunnan ja terveiden elämäntapojen sanansaattaja. No, toisin kävi matkan varrella, mutta 30 vuotta tein Ylelle hommia ja on kyllä
iloinen lähestulkoon jokaisesta päivästä, paitsi siitä viimeisestä, kun tuli painittua vahtimestarin kanssa ja tuli lopputili. Sitä ei vissiin kukaan selostanut, sitä tilannetta. Painimatsia. Niin. No pitäisikö niin kuin jälkijälkeisesti joskus kokeilla? Tee itse siitä. Mutta älä sitten puolusta liikaa. Eikö sä hävin ylivoimaisella pistevuotella? Hävisin. Se oli selätys alle 10 sekuntia. Ja tuli ankara tuomio, jumakautta tuli selätystappio ja lopputili. Mutta siis ansaittu, ei pidä käsittää väärin. Ja nyt jo naurattaa. Tästä on kulunut 3,5 vuotta ja mä oon saanut elämäni taas niinku raiteilleen. Niin mikäs tässä mut mennään? Tämä kaverihan oli, hänellä oli koulutus tämmöiseen painimiseen. Oli. Varmasti juurikin näin. Hän oli se ei liity välttämättä millään tavalla tähän teemaan, mutta nyt kun tuli mieleen, niin mä haluan sen kuitenkin sanoa, että kun hän meni sitten käräjille se juttu, kun siinä painittiin siellä parkkihallissa ja hänellä vähän vaatteet likastui ja mitä siinä nyt sitten olikaan, niin kävi ilmi, että sitten kun käräjillä istuttiin, että hän oli teologian opiskelija. Teki Ylellä sivuhommia. No just. Tai siis rahoitti opiskelujaan. Että toivottavasti tämä ei niinku ole mitään pilkkaa, mutta mulla oikeasti kävi silloin mielessä, että mä olisin avannut suuni siellä käräjillä. Onneksi pidin suuni kiinni, koska mä ajattelin, että mä kysyn, että olisiko sun kuitenkin pitänyt kääntää se toinen poski. Se oli varmaan vähän mauttomasti sanottu. Arvaa, eikä siinä mitään, mä sain. Siis ei, mä sain mitä ansaitsin. Siitä ei ole kysymys. Mutta arvaa, mitä Rikson vankilan pappi sanoi mulle, kun uskon enemmän alkutaipalle. Kun mä kysyin, jos tulee tilanteita, että mun päälle käydään tai muuta, niin kun siellä lukee tää toinen poskihomma, niin pappi sanoi, että pakkohan sun, että sä on mikään Jeesus, että puolusta itteesi. Niin just. Että niin kuin siinä mielessä. Onhan niitä ristiretkiäkin tehty. Onhan niitä tehty ja tietysti aika rajuin seuraamisenkin. Niin. Mutta siis väkivallattomuus on se periaate kyllä kristityllä. Kyllä, joo. Mutta saahan sitä nyt puolustautua kuitenkin, että pakkohan se on. Mutta joku käy niin kuin kuristamaan sua, niin että sä voi vaan olla siinä. Saanko mä kysyä vastavuorosti teiltä yhden kysymyksen? Kysympä vaan. Aika tiukka kysymys, mutta että nyt tässä viime päivinä on saatu lukea siitä, että mitä Ranskan katolisen kirkon piirissä on tapahtunut, surullisia asioita, niin mitä te siitä ajattelette? Oletko sä seurannut? No en, mutta arvaan, että jotain taas seksuaalista. Joo, 200 vuodesta 1950 eteenpäin, 200 000 tapausta, paljon 3000 pappia tai vastaavaa on siihen osallistunut, niin se on niinku se on. No, kerro. Raamatus sanotaan, että mies yhtykö vaimonsa, no yksi liha ja hylätköön niinku isä äitinsä. Joo. Eli pitää etsiä puoliso itselleen. Joo. Niin, eihän nämä opettaa, että pitää ei ihmistä luo. Katoliset papit on tehnyt selibaattilupauksen niin kuin niiden isä ja isoisä. Joo. Ei se tule mitään. Niin. Toi oli hyvä. Saanko mä lainata? Saat. Joo. Elojäämisvietti on kaikista kovin vietti. Sitten tulee seksuaalivietti. Ensin tulee nälkää, sitten sua rupeaa panettaa. No, juuri niin, näin. Jos ei se saa purkautua luonnollisen tavalla, sitten käy just näin. Näin. Ihmiset on ihmisiä. Kyllä. Joo. Ja enkä mä niinku sido tätä. En mä niinku laita siihen tavallaan yhtäläisyysmerkkejä, niin. Että se olisi niinku, ei ainakaan niin, että se olisi niinku usko, mutta ehkä se yhteisö sitten, se sairastuu se yhteisö. Niin. Siellä on väärät pelisäännöt, ei ne ole raamatullista. Ja sen takia mekin pitää parempi naida kuin palaa, sanoo raamattu. Etsi puoliso. Mekin ollaan saatu latenkaan puolisot Jumalalta ja meillä on normaali elämä. Myös hänen äänen. Hei, kato, tämä katolinen kirkko mun mielestä on.
tulkoon tästä nyt meteli tai ei. Kun Raamattu puhuu lahkolaisuudesta. Se on maailman suurin lahko, 1,5 miljardia jäsentä. Ja siellä on semmoinen paavi sitten jakelee. Hän on Jumalan sijainen maa päällä. Niin siellä on tämmöisiä kiirastulioppeja, oot kuullut varmaan. Ei löydy Raamatusta. Ihmisten keksimä sääntö. Ei Raamatussa ole mitään kiirastulijuttuja. Mutta sairastuu, kun me mennään tämän sanan ulkopuolelle. Niin. Tämä on Jumala antanut ohjekirja, niin kuin autossa on huoltokirja. Sitähän se luetus vikoi tulee. Eihän siinä mennä akuankaan lukea tai kirjaston romaaniin hakee. Vaan mennään, jos ihmiseen tulee ongelmia, hän katsoo täältä, että miten mun pitää toimia. Ja sitten, jos ei tästä löydy suoraan tai ristiriita, sitten rukoillaan pyydetään Jeesus selkeyttä mulle tätä tilannetta. Mutta tämä, mitä on, mihin se perustuu, katsoo, nehän on kaitsijoita, mitkä tekee pahaa siellä. Niin täällä sanoo näin, että seurakunnan kaitsija virkaa, niin hän haluaa jalon toimeen. Niin tulee seurakunnan kaitsijalla nuhteeton yhden vaimon mies. Heti tuodaan tämä. Ali. Turvallisuussyistä. Mennäänpä tauolle. Ja hyvää musiikkia. Joo. Onko sulla mitään hengellistä musiikkitoivetta tai ylipäätään musiikkitoivetta? Hengellistä. Nyt tuli paha. Ei varmaan. Mä luotan teidän musiikkimakuun. Okei, Elvistä. Mä pelkäsin tätä. No, Islandin mies pääsää niin. Kyllä. Moi. Joo, moi. X-Criminals. Näin on musiikit kuunneltu, en tiedä oliko Elvistä vai mitä, mutta katolisesta kirkosta mennään nyt toisella jaksolla, koska meillä on täällä legendaarinen urheilutoimittaja Tapio Tapsa Suominen, niin mennään Suomen urheilun tilaa ja löysitkö sä sanasta jotain semmoista? Joo, Saarnaajan kirja 3. luku, kaikella aikansa. Nyt mennään suomalaiseen urheiluun ja voisiko tää olla tää tila? Aika on itkeä ja aika nauraa, aika on valittaa ja aika hypellä. Eikö ihmeellistä? Nykäisestä just juteltiin. Nykäisestä julittiin, mutta itkua, nauraa, valittaa ja hyppyä. Onko Suomen urheilun tila? Mikä se on? Onko enää Nurmia, Mireeniä? Se on tietysti niin kuin muuttunut heidän vuosistaan, totta kai Paavo Nurmen 9-kertaisen olympiavoittajan vuosista ja tietysti 70-luvultakin, eli Lasse Vireni vuosista. Ehkä sellainen niin kuin, iso juttu, radikaali juttu tietyllä tavalla on se, että se lajikirjo on niin kuin kasvanut ihan valtavasti. Räjähtänyt. On tullut kaikenlaista uutta, alkaen vaikka seinäkiipeilystä, joka oli olympialaji. Niin mä oon vanhan liiton kundi tuossa, siksi mä vähän niin kuin naurahdin puolittain. Mutta fakta taitaa olla kuitenkin se, että sen monimuotoisuuden myötä yhä enemmän ihmisiä, lapsia, nuoria saadaan niin kuin hyvien asioiden pariin liikkumaan. Niin kuin, jos miettii joukkuelajeja ja sitten taas sieltä löytyy nykyään se salibändi ja löytyy tietysti kaikki perinteiset, niin nehän on sitten taas niin kuin semmoisia niin kuin sosiaalisen elämän tavallaan peruskoulua, että siellä on säännöt, joita pitää noudattaa, pitää ottaa toiset huomioon. Siellä on auktoriteetti, eli valmentaja, joka vähän sanoo, että hei, pojat tai tytöt, nyt ei näin. Ja kyllä mä näkisin, että niinku urheiluharrastuksella ja liikuntaharrastuksella, niin siinä on semmoisia rakennuspuita, mitkä kantaa niinku aika pitkälle sitten. Niin kuin sen urheiluelämän ulkopuolellakin. Ja sehän on ihan faktaa, tiedetään, että niin kuin esimerkiksi huippu-urheilussa menestyneet. Sitten kun mennään sinne, tai sanotaan niin kuin kansainväliselle tasolle, jossa sä oot joutunut tekemään niin kuin paljon uhrauksia, hirveän määrän työtä ja elämään tavallaan niin kuin hyvin kurinalaisesti, niin sitten kun se ura päättyy, niin ne pärjää aika hyvin sillä uudella uralla, mitä ikinä se sitten onkaan, liike-elämää tai jotain. Mutta mites näin kävi, että ennen jääkiekossa ei meinattu pärjää millään, mutta yksilölajeissa meni huijaa. Oltehan meillä neljäs. Mutta sitten se kääntyi toisinpäin, että nyt jos ei tule kultaa, niin ei ole mitään, mutta yksilölajeissa, niin hyvä, että 10 joukossa on. Siinähän tietysti niin kuin se juurisyy tavallaan, mikä sen käynnisti, niin se, niin kuin, se murros alkoi tapahtua siinä 80-90-luvun taitteessa, Calgary 88 tuli. Eikö tullut olympiahopeaa? Olympiahopeaa, ja hei, usko liittyy tähän niin kuin sillä tavalla, siis usko
itsensä ja oman tekemisen ja sen yhteisön tekemiseen. Että kun sitä menestystä alkoi tulla, niin se itseluottamus kasvoi ja usko siihen, että nyt me tehdään oikeita asioita, me tehdään hyviä juttuja ja me voidaan pärjätä. Me oltiin 92, oltiin Prahassa, oltiin finaalissa. Kyllä, ja 95 tietysti sitten se, niin kuin, se koko homma. Homma räjähti ja se täytyy sanoa sinne niin kuin jääkiekkoihmisten suuntaan, että ne, hehän hoisi sen asian todella hienosti, että ne osasi käyttää sen momentumin. Edes pikkukyliinkin ruvettiin rakentamaan jäähalla. Joo, Ivalossa niin, on jäähalla. Niin, Ivalossa, siis Hangosta Ivaloihin, joka kylässä, mitä niitä mahtaa olla, joku 200 jäähallia Suomessa. Ja sieltähän kumpuaa sitten ne uudet sakukoivut ja Teemu Selänteet ja kaikki muut. Niin, mulle se on ilo ja latelle tietysti, kun me digataan lätkää, mutta joku hiihtäjä voi repi pelihousuunsa, kun ei ole myllyllä. Mutta ennen vanha oli, kato, kun oli vaan hiihtopaini. Nyt kun tullut tämä some ja nämä YouTubet ja muuten, kato, ennen vanhaa keihäheitto, se ei pärjännyt kuin suomalaiset. Oli, no kun nelosvoittoa tuli aikana keihäheitto. Parhaimmillaan, mutta nyt kato, kun jengi Intiassa, ne pystyy katsoa älykännyköstä, miten sitä heitetään. Mm. Ne pystyy matkimaan ja ne ihan yhtä vahvoja. Siellä on Trinidadin poikaa ja siellä on intialaista ja muuta jo. Se toi on ihan jännä juttu. Suomessa ollaan menty jo siihen, että niin kun, no perinteiset lajit, tietyltä osin haasteet on varmaan aika kovat, kun lahjakkuuksia hakeutuu niin kun, sitten näihin uudempiin juttuihin. Mutta sama hengenveto, yleisurheilussahan on nyt semmoinen tilanne suomalaisessa, siis enkä mä tiedä oikein mistä se johtuu. Varmaan, että siellä on lahjakkaita versoja, jolla on niin kuin potentiaalia kasvaa menestyjäksi ja osaavaa valmennusta. Ja sitten tietysti ne isät ja äidit, jotka jaksaa sitä roudaamista tehdä, että niin kuin päivästä ja viikosta toiseen. Mitä mieltä saat naisten keihäänheiton maailmanennätyksestä? Petra Felke, 80. mä kuulin semmoisen tarinan vuonna 2000, että Petra olisi vetänyt rinnalle 130 kiloa. Enemmän kuin mitä mä saan. Kun hän itse paino osapuille 60. Joo. Voi olla, että oli aika väkevät puurot siihen aikaan. Oli aika tuudit puurot. En mä muista kilomäärää ihan tarkalleen, mutta siis se on niin pöyristyttävä. Pöyristyttävä. On se, kato, kun keihäs lentää 80 metriä, 700 gramman keihäs on naisilla vissiin, vai onko se 600? Se on 600. Se vaatii jotain, kyllä. Kyllä se vaatii aika paljon. UVH on saman yhteiskunnan kanssa tehti miesten keihästä 104,80. Sattuu olet tuulet kohillaan. Mitä sanoit, Arto Härkönen tuli uskoa aikanaan Los Angelesin kisojen jälkeen, tunne hänet hyvin, terveisiä vaan Artsille, jos kuuntelet ohjelmaa. Ja täällä on nyt legendaarinen toimittaja mukana, niin miltä sua kuulostaa, kun näitä urheilijoita tuli uskoa? Ei niinku, jos mä sanon, että lainausmerkeissä ei miltään, niin tarkoitan siis, että se on niinku ihan niinku luonnollinen juttu, että eihän se varmaan kato sitä. Se enää myy, enää Myyrmäen kaduista lööpejä, että leventäkää kadut, Artsi tulee. Se ei kiinnosta, se ei ole enää mediaseksikästä. Niin, no se on tietysti joo, varmasti on. Näin. Vaikka elämä tulee oikeasti kuntoon. Joo, ei tarvitse ryypätä ja rällästää. Joo. Sitähän se on. Se on totta. Mulla on muuten yksi tarina liittyen niin kuin urheiluun ja uskoon. Tuossa aikaisemmin ohimennen kysäsit siitä Yhdysvaltain käynnistä. Joo. Ja silloin elettiin siis vuotta 81, 82, siitä on aika paljon aikaa. Niin, mä olin 82 kerran linnassa. Siitä on, okei. Okay. Late oli silloin siellä. Niin mä päädyin sitten Philadelphian kaupungin esikaupungille ja pääsin sen kyseisen lukion koulun korisjengiin varmaan osittaiseksi, että mä olin vaihto-oppilaspoika ja niin kuin haluttiin antaa se mahdollisuus. Mutta 2/3 siitä jengistä oli mustia poikia, siis ikähaitari 15 ja 18. Ja sen koripalloharrastuksen myötä mä tutustuin heihin, osaan heistä tosi hyvin. Silloinhan elettiin sellaista Suomea vielä, että eihän täällä niin kuin
maahanmuuttajia käytännössä juuri ollut. Muutama koripalloilija ja siinä kaikki. Ja tarina päättyy vaan siihen, että siis se yksi asia, minkä mä siinä niin kuin oivalsin, oli se, että paitsi että he oli tosi hyvä kotikasvatus ja perhe oli niin kuin se tärkein yksikkö, niin he oli myös niin kuin hyvin uskonnollisia. Joka sunnuntai-aamu kundit 10:00 kirkkoon, siitä ei niin kuin tingitty. Joo, tiedätkö mitä tarkoittaa Philadelphia? Philadelphia, se tulee varmaan kreikan kielestä, mutta nyt mä en muista, mitä se tarkoittaa. Se löytyy myös Johanneksen evankeliumin 3. Eikö täältä Johanneksen ilmestystä? Se tarkoittaa veljesrakkaus. Okei. Ja se on semmoinen aika tärkeä asia Raamatussa. Niin kreikassa kreikan kielessä, onko se monta rakkaus sanoa? On 3 ainakin. Joo. On agape, se rakkaus, millä Jumala rakastaa meitä. Sitten on filo, ystävänrakkaus, sitten on eros, miehen ja naisen välinen. Onko niitä muita? Mä en tiedä. Mutta puhuuko se sulle koskaan Jeesuksesta ja oliko se tämmöisiä ulospäin suuntautuvia? Saatko sä tehdä yhtään korjaa edes? Muutaman. Sanotaanko niin, että se ehkä tuli sitten ilmi niissä tilanteissa, kun sitten kävi niinkin, että niinku osa niistä kundeista sitten... Ja sitten kun se oli niin tiivistä, oltiin päivittäin tekemisissä ja näin, niin sitten kutsui joskus, että tuu sunnuntai brunssille. Joo. Amerikkalaisen tyyliin se grilli on siellä takapihalla, eikö joo, niin? Joo. Ja sitten grillataan hampurilaisia ja odareita. Niin ehkä sitten siinä, kun se oli heidän niin kuin kirkon menojen jälkeen samana päivänä, niin varmaan siellä on niin kuin se asia joissakin tilanteissa... Mm. Niin kuin, noussut esille, mutta en mä nyt yksityiskohtia kyllä muista. Kyllä sä oot päässyt helppoon. Ei, sulla ei ollut antennit ei ollut kohdallaan nyt. Ei ollut. Sä et ollut torvannut latea alia vielä siellä. Voi kun me oltais silloin Amerikassa. Jumman kautta. Joo, mutta siis sekin oli kyllä niin kuin tosi avartava kokemus ja semmoinen. Oletko kauan siellä? Vuoden. Oho, se on pitkä aika jo. Joo, jonkin sortin suvaitsevaisuutta varmaan opin sielläkin. Niin missä päin? Philadelphia? Philadelphia, siinä itärannikolla 1.5-2 tuntia New Yorkista, jos autolla liikkuu. Oliko yleensä yhtään uskovaa toimittajaa? Ylessä? Niin. Oli varmasti. Arvi Lind. Okei, mä en tiedä hänen. En mä tiedä, mä heitin vaan. Mä en tiedä Arvin suhteesta uskoja. Mua itketti, kun Arvi Lind sanoi viimeiset kuulutukset vetäisi, kun se, että hän tästä lähtee eläkkeelle, niin mua rupesi itkettää. No, sä oot herkkä poika. Niin. Arvi Lind käy Saipan peleissä vieläkin. Joo, sieltähän on. Sieltähän on Lauritsalasta kotoisin. Siis varmasti oli, juu. Siis talohan oli siis niin kuin pullataikina silloin, kun mä onnekkaasti sinne pääsin 88. Sä muistan oikein, se oli 4500 ihmistä töissä Ylellä. 30 vuotta myöhemmin, kun mä sieltä poistuin takaoven kautta, niin se määrä oli pudonnut puoleen. Urheilemalla pääsit ulos. Urheilemalla pääsin. Mä oon käyttänyt sitä joskus. Mä oon käyttänyt sitä joskus jo. Että, meidän veronmaksajien rahoilla täällä. Jos nyt urheilutoimittaja jostakin syystä saa kenkää, niin onhan se siistiä, että kenkää tulee painimalla. Kuka urheilija on jättänyt suhun rajumman jäljen? Ja muistan. Jos joku pitäisi nostaa tapahtumaan, niin mikä on ollut? Oletko päässyt jos lähdetään tapahtumista, se on helpompi. Jalkapallon MM-kisojen loppuottelu 2006. Sain kunnian selostaa sen Italia-Ranska. Zinedine Zidanen ura päättyi siihen. Oho. Hätän puski vastustajan rintaan. Joo. Noin. Sai punaisen. Sai punaisen, suoran punaisen. Ja siis yksi kaikkien aikojen jalkapalloilijoista MM-finaalissa. Päättyi. Eiks niin? Joo. Ura päättyi. Joo. Pam. No sitten Usain Bolt 2019. Muutaman kerran ihan siis tämmöisessä haastattelutilanteessa. Onko pitkä mulla roikalle? 195. Mietinkö, että kun tuommoinen aika vaatii niin kuin ehdottoman oikein pituuden ja massan ja kaikki, ja sitten pitää lähdet, kaikki pitää olla niin kohdallaan. Pikajuoksu on siitä jännä juttu, mä siihen silloin perehdyin kovasti, että se on tavallaan niin kuin, se on hyvin matemaattista. Boltin kohdalla tilanne oli se, että hänen askelpituutensa oli noin 20 senttiä, jopa 30 senttiä pidempi
kuin hänen kovimmilla haastajillaan. Ja harjoittelussa he kiinnitti huomiota siihen, että huolimatta pitkistä jaloistaan hän sai frekvenssin samaksi, tai likimain samaksi, kuin niillä kovimmilla haastajilla. Joka askeleella 30 senttiä niin kuin karkuu. Iso jänis. Iso jänis. Kuka urheilija on tehnyt suurimman vaikutuksen? On kyllä hyvä kysymys. En kun niinku huomaatte, niin mitään sellaista niinku ihan ilmeistä ei tule. Mika Myllylä oli hyvin mielenkiintoinen persona. Itkitkö hänen, kun hän lopetti? Tulis kyyneleet silmään, Mikan? Tuli iso harmitus. Olin silloin 2001 sen töissä Lahdessa, kun tämä tapahtui. Ja siinä oli taustalla sellainen, että mä olin selostanut hiihtoa osapuilleen 3 vuotta siihen mennessä. Ja sitä kautta, kun reissattiin sitten tuolla noissa maailmankapin kisoissa, jotka on Keski-Euroopassa aika pienissä kylissä, jos saattaa olla tasan se yksi ruokapaikka, mikä tarkoittaa sitä, että niin kuin tavattiin aika usein muutenkin kuin sen urheilun, eikö niin? Siinä illallisella tai aamupalapöydässä tai mitä vaan. Ja mä olin sellainen, mä en ole lääkäri, enkä mä nyt sano tätä niin kuin sillä lailla, mutta mä luulen, että hänellä oli tämmöinen jonkin sortin aaltoilu mielessä. Mm. Oli päiviä, jolloin hän oli hyvin aurinkoinen ja hyvän tuulinen ja semmoinen. Niin kuin, ja sitten saattoi tulla päiviä, jolloin hän käpertyi sinne kuoreensa. Olisiko hän tarvinnut apua? Olisi varmaan. Tiedätkö Ali, mikä on miesten 15 kilometrin hiihdon maailmanennätys? Ei semmoista olekaan. Joo. Niin olisi tarvinnut apua. No, voisin ajatella, että olisi sen Lahden tapahtumia jälkeen. Niin, se varmaan jätettiin aika yksin ne. Se oli hankara juttu, ja miettikää he oikeasti, siis niin kuin joku Kari-Pekka Kyrö esimerkiksi. Hän on niin kuin istunut 20 vuotta, lainausmerkeissä istunut sen asian takia. Ja mitä hän teki? Ehkä hänen johdollaan ainakin käytettiin tätä plasmalaajentajaa hemohessiä, varmaan myös EPOa, mutta nehän ei silloin ollut rikoksia. Ne oli vain yhteisten sovittujen urheilulajin sääntöjen rikkomista, eikö niin? Ei ne mihinkään käräjille siitä mennyt, koska ei ne mitään rikkoa. Neliniäksi meni toimittajakaan. Niin ja kaikki, siis on niin kuin. Kohtuuton rangaistus. Mitä mä sulle tätä selitän, mutta Mutta kohtuuton rangaistus sun mielestäni? Ihan älyttömän kohtuu. Joku anteeksianto ja semmoinen, mä oon itse tehnyt aika monta virhettä elämässäni. Ja mun on helppo sanoa, kun mä en ole koskaan tehnyt mitään pahaa. Niin. Paitsi kolumni ei kirjoittanut alibi. Niin. Mä oon 7 vuotta kirjoitin kolumni. Joo, mä joo. Mä nyt ajatus karkas, mutta että siis se rangaistus, se ei ole niin kuin missään mittasuhteessa. Niin kohtuuttomuus. Mutta Suomen kansa ei unohda. Ja jos ei hyvässä, ei pahassakaan. Niin. Ja sitten vielä silloin vuosituhannen vaihteessa, niin hiihto oli oikeasti niin kuin meillä kansallisurheilu. Silloin sitä vielä niin kuin seurattiin ja Lahden mäkimontussa oli 50 000 ihmistä katsoisi mäkihyppyä ja 30 000 ihmistä katsoo hiihtoa ja Ylen lähetyksillä varmaan 1,5 miljoonaa katsojaa, eikö niin? Ne oli nostettu niin kuin tavallaan kansakunnan kaapin päälle. Ja sitten koko Suomi hengitti hiihdossa. Joku ystäväni Kirvesniemen Harri, joka oli niinku kaikille semmoinen niinku puoli jumala ja niinku rehdin ja reilun suomalaisen miehen perikuva. Tiesitkö muuten, tämä sun ystäväs Harri Kirvesniemi, on asia hänestä. No. Hän on se suomalainen, joka on voittanut eniten Kenossa. Laurilla on nämä tänään. Mä huomaan. Mutta joo, toi urheilumaailma on siinä käyli mielenkiintoinen, että kyllä siihen liittyy niinku tämmöisiä
Sä voi laitata just tämmöisiin niin kuin eettisiin asioihin ja varmaan niin kuin uskon asioihinkin. Et kyllä esimerkiksi tuolla Pohjois-Amerikan ammattilaisurheilussa niin tiedän monta urheilijaa, jotka on niin kuin todella niin kuin uskossa vahvasti. Ja en mä tiedä, tuskin se heidän suorituksiaan kohentaa tai heikentää, mutta ovat silti. Pääsevät taivaan kotiin. Tässähän se on se homma, että eihän me nyt välttämättä tässä maan päällä, niin kuin, kyllähän se nyt kun mua ei latee, tietysti ehkä normi-ihminen, jos tulee uusi, jos sä tulet uskoon, niin eihän nyt Jumala välttämättä niin kuin kauheasti, mutta sä saat rauhan ja sun elämään tulee semmoinen siunaus ja iankaikkinen elämä. Mutta ei välttämättä, tietysti kun minä ja Late ollaan tuolta syvältä pelastuttu, niin pakkohan Jumala antaa asunnot ja kaikki laittaa elämää kuntoon. Mutta sulla jos on asunto, niin ethän sä voi oikein siitä todistaa, että nyt mä sain toisen asunnon. Niin. Meistä niin kuin se pohja, mistä me lähdetään tulemaan uskoon, niin Jumala alkaa rakentaa ja jollakin menee hyvin. Jollakin rikkaalla voi, joka on tullut uskoon joku liikemies, niin saattaa mennä firma, koska Jumala antaa hänelle joku toisen tehtävän. Se saattaa mennäkin alaspäin inhimillisesti. Nämä on vähän Herran tieton semmoisia suunnittelemattomia meille. Sen vielä haluaisin ehkä tähän loppuun sanoa, että mä niinku, vaikka itse en uskossa olekaan, niin mä oon hyvin vahvasti sit kuitenkin sitä mieltä, että se on jokaisen ihmisen henkilökohtainen asia, miten hän ne asiat kokee ja tavallaan mikä se niinku lopputulema on ja ei siihen kukaan ulkopuolinen voi puhuttu no ja sanoa, että toi on hyvä tai toi on huono. Ei se niin mene. Mutta oliko jotain esteitä, että miksi et sä esimerkiksi vois sanoa Jeesukselle, että tässä on tapsa tota mut tänään. Onko joku este? Pelottaako sua joku julkisuuskuva, jotkut asiat, että nyt se on uskossa? Suoraan sanoen, mä en ole niinku asiaa sillä tavalla pohtinut. Se no nyt tuli tiukka kysymys. Nyt tuli loppuelämä mietintä. Kaverilla on hullujen huolella 4 kertaa, niin ei sitten uskoa tuleminen pelota. No niin. Mutta ehkä sen takia joskus joutuu painimaan jossakin ja vähän jäädään kakkoseksi, että voi Jumala aloittaa tätä uutta. Täällä nyt väkisin, annetaan omalla painolla. Eihän mä väkisin ole. Ei todellakaan. Tiukkaa pitää olla. Sä kestät urheilumiehenä vähän. No kyllä mä vähän kestän. Okei. Mutta tiedätkö mitä? Nyt annetaan mahdollisuus kuulijoille tulla usko. Joo. Niille, ketkä ei vielä ole. Joo. Ja joka on kuunnellut. Ja kiitos. Tämä oli tosi mielenkiintoinen haastattelu. Ihan ainutlaatuinen Radio Day History. Sä kun pidät siellä Harri yhteyttä, niin kerrot tämä Keno juttu sille. Mä yritän muistaa kertoa. Hei, kiitos Late ja Ali, että kutsuitte. Joo. Ei mitään. Sinä, joka haluat antaa tänään elämäsi Jeesukselle, rukoile perässä. Jeesus, tässä minä olen kaikkine synteineni, vajavaisuuteni ja yksin olen tässä sinun edessäsi. Jeesus, armahda minua, anna anteeksi syntini, puhdista pyhällä verelläsi ja synnytä minut uudesti ylhäältä. Aamen. Ja sinä, joka rukoilit lyhyesti tämän perässä, julistaa Jeesuksen nimessä, Jeesuksen veressä sinun syntisi anteeksi, saat kokea uuden elämän, rauhan ja ilon. Ja saat kokea jotain aivan ainutlaatuista Jumalan valtakunnasta. Aamen. Onko laitella Tapsalla vielä loppuun jotain? Elämä on suora lähetys. Joo. Niin muuten on ja on hyvin sanottu. Sitten uskoville kuulijoille, niin ottakaa Tapsa rukouksiin. Katsotaan miten käy. Katsotaan miten käy. Aamen. Aamen. En pahantti. X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla palaute@radioday.fi tai postilla osoitteella Radio Day kautta X-Criminals Mannerheimintie 105 00280 Helsinki. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry. X-Criminals-ohjelma haluaa rohkaista muutoksen mahdollisuudella erityisesti toivottomissa tilanteissa kamppailevia kuulijoita. Haluatko varmistaa sarjan jatkuvuuden Radio Dayssä? Soita numeroon 0600 111 77, siis 0600 111 77,
Lahjoitat 10 euroa ja 26 senttiä ohjelman kustantajalle Kristityt yhdessä ry:lle. Lämmin kiitos tuestasi. Uskon ilta.